sietikka. Hiekka narskui Iivarin kenkien alla hänen kävellessään katua alaspäin koiransa kanssa. Kevään ensimmäiset auringon säteet saivat hymyn hänen kasvoilleen. Ilma oli lempeyttä täynnä. Lupausta tulevasta kesästä. Linnut lauloivat kilvan puiden oksilla ja vieno tuuli helli hänen hiukan hikistä niskaansa. Iivar oli 9-vuotias, hauskan näköinen, pörrötukkainen poika. Hänellä oli pisamia nenällään ja veikeä hymy huulillaan. Hän kävi 3. luokkaa. Hänen perheeseensä kuului äiti, isä, 6-vuotias pikkusisko Saaga ja tietysti mitä suloisin ja pöhköin koira Rollo. Se keksi aina mitä hauskimpia metkuja ja sai kyllä Iivarin välillä pulaankin tempauksillaan. Rollo, me ei saa vetää niin kovaa, Iivar huudahti. Rollo oli kooltaan isokokoinen ja voimaa sillä oli ainakin 3 pikkupojan edestä. Yleensä se tassutteli melko rauhallisesti, mutta tänään se oli jotenkin rauhaton. Ehkä kevään tulo vaikuttaa siihenkin, Iivar huomasi tuumivansa. He kävelivät katuja pitkin ja vähän väliä Iivar joutui pyytämään, ettei Rollo vetäisi niin kovaa. Iivar oli vaihtamassa hihnaa toiseen käteensä, kun Rollo yhtäkkiä kiskaisi voimakkaasti. Hihna tippui Iivarin kädestä ja Rollo ampaisi juoksuun. Rollo! Iivar huusi hädissään. Huuto jäi pyörteen lailla pyörimään paikoilleen hätäänsä. Rollo! Tule takaisin! Iivar lähti juoksemaan Rollon perään. Koira kaarsi kulman taakse Iivar perässään ja jo hetken Iivar pelkäsi menettävänsä sen näköpiiristään. Hengitys alkoi muuttua juostessa raskaammaksi ja Iivar tunsi, kuinka hänen kurkkuaan kuristi. Kunpa hän vain jaksaisi juosta ja pysyä Rollon vauhdissa, eikä menettäisi katsettaan siitä. Rollo juoksi yhä kauempana. Askel alkoi painaa todenteolla juostessa ja pienet kivet lentelivät ja kierivät kirskuen jalkojen alta niiden painon osuessa asfalttiin. Rollo, pysähdy! Iivar huusi jo hiukan itkun sekaisella äänellään. Koira oli jo niin kaukana, ettei se enää voinut kuulla Iivarin huutoja. Äkisti Iivar pysähtyi kuin seinään. Hän ei nähnyt Rolloa enää missään. Mihin se katosi? Mitä tapahtui? Missä se oli? Pakokauhu alkoi hiipiä Iivarin jo muutenkin kiivaaseen hengitykseen. Ja hän hieraisi moneen otteeseen silmiään. Ei voi olla. Ei voi olla totta. Iivarin päässä takoi. Yhtäkkiä ilman halkaisi haukahdus. Toinen ja kolmaskin. Helpotuksen aalto pyyhkäisi Iivarin yli. Hänen silmänsä suurenivat. Olemus valpastui. Ja hän lähti juoksemaan haukunnan suuntaan. Haukahdukset kuin kutsuivat Iivaria luokseen. Ne voimistuivat ja kuuluivat jo todella läheltä Iivarin jatkaessa juoksuaan. Kuului yksi kova haukahdus ja Iivar pysähtyi. Hänen edessään kadulla oli ovi auki liiketilaan. Iivar hengitti raskaasti kääntyessään katsomaan, mikä liike hänen edessään oli. Ikkunassa luki kullatuin koristeellisin kirjaimin antiikkiliike Sietikka. Kuului toinen haukahdus. Iivar säikähti. Hän oli täysin varma, että se tuli antiikkiliikkeen sisältä. Hän katsoi liikkeen tummaa olemusta. Yritti kurkistaa varovasti ikkunasta sisään, mutta ei kyennyt näkemään sinne ikkunan ollessa täynnä vanhaa tavaraa. Lopulta hän meni antiikkiliikkeeseen sisään sen avoimesta ovesta. Huhu! Onko täällä ketään? Rollo! Missä olet? Rollo! Iivar huhuili varovaisella äänellä astuessaan liikkeeseen. Ilma liikkeessä tuoksui hivenen tunkkaiselta. Siihen sekoittui vieno elähtänyt parfyymin henkäys. Tuoksu tunkeutui pistävästi nenään ja se sai sieraimet liikehtimään levottomasti. Iivar katsoi ympärilleen.
kaikkialla oli hirmuiset määrät tavaraa. Katosta roikkui mitä eriskummallisimpia esineitä ja pöydät olivat täynnä vanhoja kulhoja, kynttiläjalkoja, patsaita, vaaseja ja kuparia metalliesineitä. Ikkunasta tulevassa hennossa valonsäteessä tanssivat pienet pölyhiukkaset. Vanhat kaappikellot soittivat aikaa ristiin rastiin liikkeen sisällä. Aika tuntui pysähtyneen. Rollo ei näkynyt missään, eikä ketään muutakaan. Ivar ei ollut koskaan ollut tällaisessa paikassa. Hänen sydämensä löi kiivaassa rytmissä. Kädet hapuilivat pöydiltä kuin turvaa. Yllättäen hänen kätensä osui koristeelliseen vanhaan metallirasiaan. Ivar avasi sen varovasti. Rasiasta paljastui pronssinen koru, jonka keskellä loisti kirkas jalokiveä muistuttava kivi. Se lepäsi punaiselta sametilta näyttävän kankaan päällä. Aika oli kuluttanut korua ja antanut sille eri sävyjä tummentuneesta kullasta vihreään. Ivar huomasi miettivänsä, että sen täytyi olla todella vanha. Korun keskellä oleva kirkas kivi sädehti maagista valoa. Mitä kauemmin Ivar katsoi korua, sitä voimakkaammin hän halusi koskea siihen. Ivar nosti sen rasiasta käteensä ja yhtäkkiä hän tunsi valtavan humauksen ympärillään. Hän tuntui tippuvan lujaa ja kieppuvan täysin holtittomassa tilassa. Paino oli valtava, eikä hän pystynyt kieppuessaan kohdistamaan katsettaan minnekään. Värit vilahtelivat sekasortoisena myrskynä hänen ympärillään. Äänet kuuluivat utopistisina kuin jonkun valtavan paineen alta. Hän tuntui putoavan, kuin jotain pitkää putkea alaspäin. Ja sitten tuli pimeys. Silmien takana tuntui valtava paine ja korvissa humisi. Ivar raotti varovasti silmiään. Hän makasi mahallaan maassa poskivasten maata. Mitä tapahtui? Hän kuuli kuiskauksen mielessään. Rollo! Hän muisti hiljaa. Kaikki tuntui hyvin epätodelliselta kuin unelta. Hän nousi istumaan ja katseli ympärilleen. Rollo ei näkynyt missään. Ivar istui pienellä polulla metsän keskellä. Metsä näytti tiheältä. Puut hänen ympärillään olivat havupuita, jyhkeitä lehtikuusia ja eri-ikäisiä tammia. Puita oli monenlaisia, kokoisia ja näköisiä. Kasvit näyttivät enemmän kosteanmaan suokasveilta kuin kuivanmaan kasvistolta. Hän nousi hämillään seisomaan ja huomasi puristavansa vasemmassa kädessään jotain. Hän avasi kämmenensä ja näki siinä antiikkiliike sietikasta käteensä nostamansa vanhan korun. Ivaria pyörrytti. Eikä hän voinut ymmärtää, mitä oli tapahtunut. Koruko hänet oli tähän paikkaan tuonut? Hänen kätensä ja jalkansa tuntuivat aroilta. Farkut olivat revenneet oikean polven kohdalta ja sieltä paistoi ikävän näköinen haava. Missä minä olen? Ja mikä tämä paikka oikein on? Ivar mietti huolissaan. Hän katseli ympärilleen. Missään ei näkynyt asutusta. Oli selkeästi jo alkuilta. Aurinko ei paistanut. Ilma tuntui hivenen viileältä ja siinä tuoksui kostea märkä maa. Jostain kuului pöllön huhuilua. Ja tuuli heilutteli ja soitti puiden oksia. Ehkä joku tikkakin nakutteli jossain nokallaan. Äkkiä Ivar valpastui. Vai oliko se tikka? Kun ääntä alkoi kuunnella tarkemmin, siitä alkoikin erottaa selkeää tasarytmistä rummutusta. Se tuli kaukaa. Ivar otti muutamia askelia äänen suuntaan, ja yllättäen hänen eteensä kasviston lomasta avautui kimmeltävä lampi. Sen pinnalla kasvoivat keltaiset ulpukat ja kelluvalehtisiä vesikasveja. Vesi näytti kirkkaalta ja puhtaalta. Lampea reunusti jyrkät rinteet. Se ei ollut kovinkaan suuri, ja Ivar pystyi näkemään sen ääriviivat selvästi. Lammen pinnalla pulahti kala, jos toinenkin muodostaen laajenevia renkaita sen pinnalle. Lampi ja sen kuviot näyttivät kauniilta illan hämärtyvässä sinessä.
Ivar hätkähti mietteistään tikkamaisen rummutuksen jatkumiseen. Sen täytyi tulla lammen toiselta reunalta. Kun hän katsoi tarkemmin, hän näki siellä valoja. Ne liikkuivat. Ja yhtäkkiä hän tajusi ihmisten liikuttavan niitä. Ihmisiä, hän huudahti. Helpotuksen tunne sai hänen jalkansa valahtamaan veteliksi. Hetkeen hän ei innostukseltaan tiennyt, mitä tekisi. Hän tuijotti lammen vastarannalla näkyviä valoja ja lähti juoksuun. Oksat raapivat Iivarin vartaloa. Sammalmainen vetinen maa painui tasaiseksi hänen jalkojensa alla, ja hänen kenkänsä imaisivat vettä hänen juostessaan suomaisessa maastossa. Muutamankin kerran hän oli kompastua puiden juurakoihin. Hän puristi korua tiukasti kämmenensä sisässä, ettei se vain putoaisi. Rummutus voimistui, mitä lähemmäksi hän pääsi lammen toista reunaa ja valoja. Ivar oli hengästynyt ja tunsi vartalonsa voimattomuuden. Polven haavaa pakotti ja särki. Hän hidasti vauhtia ja liikkui mahdollisimman äänettömästi. Hän näki edessään tummia hahmoja, kuuli kovaäänistä puhetta ja kiivastuvaa rummutusta. Se sai hänet piiloutumaan lähimpään pensaikkoon. Lehtimäisen verhon suojista hän näki ihmisiä, jotka olivat pukeutuneet erikoisiin vaatteisiin. Heillä oli isot turkikset olkapäillään ja joillakin oli solilla kiinnitettävä viitta harteillaan. Vyötäröllään monilla oli nahkavöitä, joissa roikkui puukkoja ja pusseja. Jaloissa heillä oli nahka- ja kangaskaistaleita, joilla kengät olivat sidottu jalkojen ympäri. Kaikki paikalla olevat olivat miehiä, ja lähes jokaisen kasvoja koristi pitkä ja tuuhea parta. Monilla oli päässään erilaisia patalakkeja, turkisvuorattuja tonttulakkeja ja yksinkertaisia pipoja. Joidenkin miesten pitkiä hiuksia suojasi huppu. Asuissa oli erilaisia pronssisia solkia ja monilla riippui kaulassaan vasaraa muistuttava riipus. Joillakin miehillä näytti roikkuvan kaulassaan myös iso pronssinen karhun hammas amulettina. Nopeasti laskien heitä oli noin 15 miestä. Yhdellä heistä, joka puhui eniten, oli iso hopeakirjailtu miekka kädessään. Monet miehistä istuivat kivillä, jotka muodostivat kehämäisen ympyrämuodostelman. Kivet näyttivät käsin tehdyiltä kivipaaseilta, jotka olivat nakutettu maahan. Kehän keskellä näytti olevan jonkinlainen alttarikivi. Rakennelma oli yksinkertainen ja kiviä oli yhteensä 12. Ivar oli päästään pyörällä. Hän ei edelleenkään voinut uskoa, mitä oli tapahtunut. Oli selvääkin selvempää, ettei hän enää ollut nykyajassa. Hän tajusi matkanneensa ajassa taaksepäin, menneisyyteen, ottamalla kätensä korurasiasta vanhan korun antiikkiliikesietikassa. Hän katsoi hitaasti alas käteensä ja avasi kämmenensä. Koru loisti hehkuvana, ja Ivar huomasi sen muuttuneen väriltään kirkkaammaksi. Se ei näyttänyt enää ollenkaan niin vanhalta korulta. Outoa, Ivar huomasi ajattelevansa. Mihin aikaan sinä minut oikein toit? Ja miksi? Sinä varastit sen! Missä se on? Miekkaa pitelevä mies huusi yhdelle miehistä, joka oli polvillaan kehän keskellä. Mies sopersi jotain vastaukseksi ja vakuutti, ettei ollut varastanut yhtään mitään. Kyynelet virtasivat hänen poskillaan ja hätä huusi hänen kasvoillaan. Rummutus oli lakannut ja ilman täyttivät vain miesten huudahdukset, syytökset ja puolustukset. Ilta oli tummentunut entisestään ja tuli loimusi kivikehän ympärille pystytetyistä soihtukepeistä. Ne värjäsivät lammen pinnan oranssin siniseksi tulimereksi. Kuunneltuaan miehiä hetken, Ivarille kävi selväksi, että ympyrän keskellä olevaa miestä syytettiin korun varastamisesta, joka oli kuulunut toisen kyläläisen vaimolle. Miekkaa pitelevä mies toimi jonkinlaisena tuomarina ja
Loput miehistä olivat kuin jäseniä käräjillä. Ilma oli kireänä riitasoinnuista ja tunnelma oli jännittävä. Yhtäkkiä Ivar tunsi, kuinka hänen jalkansa nousivat maasta ilmaan. Hän tunsi vahvan otteen niskassaan ja takin kauluksessaan, kun hänet nostettiin tuijottamaan suoraan ahavoituneita partaisia miehen kasvoja. Ivar katsoi suoraan vahvoihin sinisiin silmiin ja kuuli kysymyksen. Kukas se sinä olet? Hän roikkui ainakin 2 metrin korkeudessa ja hänen jalkansa sätkivät hädissään ilmaa. Ivar ei saanut sanaa suustaan. Niin peloissaan hän oli. Mies lähti kävelemään kohti kivikehää roikottaen Ivaria korkealla ilmassa. Katsokaas, mitä minä löysin tuolta pusikosta, mies sanoi muille miehille kivien luona. He kaikki katselivat Ivaria kummissaan. Ivar roikkui edelleen ilmassa jähmettyneenä kaikista katseista. Häntä pelotti. Yhtäkkiä hän tunsi polttavan kuumuuden kädessään, jossa puristi korua. Polte oli niin kova, että se sai Ivarin älähtämään kivusta ja avaamaan kämmenensä. Koru putosi hänen kädestään, osui kilahtaen yhteen kivistä ja sai kaikkien miesten huomion kiinnittymään siihen. Mies, jolla oli miekka kädessään, karjaisi kovalla äänellä. Varastettu koru! Samalla sekunnilla Ivar tunsi, kuinka hän putosi ja mätkähti maahan hänet tuoneen miehen otteesta. Hetken aikaa kivikehän ympärillä oli valtava hälinä ja kuului miesten huutoja. Isot miehet hyökkäsivät katsomaan korua ja Ivar tajusi, että jos hän ei heti pakenisi paikalta, hänelle kävisi todella huonosti. Hän lähti juoksemaan kivikehältä suoraan sen vieressä olevaan lampeen, kylmään tummaan veteen. Jotenkin kummasti hän ajatteli olevansa turvassa siellä. Miehet huomasivat hänen pakonsa ja lähtivät rynnimällä ja huutaen hänen peräänsä. Ottakaa se poika kiinni! Poika olikin varastanut korun! Ivar sukelsi ja kylmä vesi kietoi hänen vartalonsa otteeseensa. Hän sukelsi syvemmälle. Huudot ja äänet jäivät yhä kauemmaksi hänen taakseen. Kummallinen rauha täytti hänen olemuksensa. Hän tunsi leijuvansa veden kannatuksessa. Oli vain hetki tässä ja nyt. Rauha. Kunnes valtava vedenalainen imu imaisi hänet voimakkaaseen pyörteeseen. Hän tunsi kieppuvansa pitkää spiraalinomaista putkea holtittomana sinne tänne. Paine oli valtava. Värit heittelivät hänen silmiensä ohi. Kuului sekasortoisia ääniä välillä läheltä ja kaukaa. Ivar tunsi, kuinka kaikki vähitellen loittui, värit ja äänet. Sitten saapui pimeys. Tyhjyys ja hiljaisuus. Karkea märkä nuolaisu ja haukahdus saivat Ivarin raottamaan varovasti silmiään. Valo ryöpsähti äkisti Ivarin silmien eteen ja hän näki suoraan kasvojensa edessä rakkaan koiransa. Rollo! Ivar huudahti helpotuksesta. Rollo oli aivan yhtä innoissaan heiluttaen häntäänsä ja päästäen iloisia haukahduksia ilmaan. Ivar makasi antiikkiliike sietikan kylmällä kivilattialla selällään ja nousi vaivalloisesti istumaan. Hän antoi Rollolle ison halauksen ja painoi kasvonsa tämän turkkia vasten. Hän ei olisi voinut olla onnellisempi löytäessään koiransa. Rapsutettuaan ja halattuaan iloissaan Rolloa hetken aikaa, katseli hämillään ympärilleen. Antiikki liike näytti aivan samalta kuin mistä koru oli temmannut hänet mukaansa seikkailuun. Aurinko paistoi vielä ja vanhat kaappikellot soittivat aikaa edelleen entiseen malliinsa. Mitä oikein tapahtui? Ivar mietti hämillään. Hänen oikeassa polvessaan oli edelleen ikävän näköinen haava, ja farkut olivat revenneet ja veressä. Se todisti Ivarille, ettei hänen juuri kokemansa seikkailu
ja sen tapahtumat olleet pelkkää kuvitelmaa. No, heräsithän sinä, kuului yhtäkkiä Iivarin selän takaa. Iivar kääntyi nopeasti äänen suuntaan ja näki vanhan harmaahiuksisen miehen tuijottavan häntä vesilasi kädessään. Miehellä oli tutkiva katse, hieman kumara ryhti ja uurteikkaat kasvot. Iivar huomasi miettivänsä, että miehen täytyi olla kyllä todella vanha. Hetken aikaa he katsoivat toisiaan ja aika tuntui pysähtyvän. Iivar alkoi hätääntyneenä selittää miehelle. Koirani Rollo karkasi ja juoksi tänne liikkeeseen. Koskin täällä pöydällä korurasiassa olleeseen vanhaan koruun. Se hehkui jotenkin oudosti. En tiedä mitä tapahtui. Päädyin metsään, jossa oli sellainen kimalteleva lampi. Iivar selitti vanhalle miehelle koko tarinansa. Mies kuunteli sitä mietteissään ja sen loputtua sanoi. Olipas se tarina. Sinä taisit kyllä lyödä pääsi lattian aika pahasti kaatuessasi. Mies kertoi, kuinka oli ollut hakemassa vanhaa ruukkua alhaalta kellarista, kun sinne oli yhtäkkiä rynnännyt iso koira. Hän oli rapsutellut sitä ja kuullut vähän ajan päästä ison tömähdyksen ylhäältä liikkeestä. Ylös tullessaan hän oli nähnyt nuoren pojan, Iivarin makaavan lattialla. Hän oli koittanut hetken aikaa saada poikaa virkoamaan siinä onnistumatta ja päättänyt lähteä sitten hakemaan pojalle lasillista vettä. Kun hän tuli takaisin, Iivar olikin jo tajuissaan rollokoira vierellään. Iivar yritti selittää miehelle, että se ei voinut olla vain kuvitelmaa, mitä hän oli kokenut. Mutta mies vakuutti Iivarin siitä, että kaikki johtui vain pään kolauttamisesta lattiaan. Verta vuotavan polven hän selitti myös sillä, että Iivarin oli kaatuessaan täytynyt lyödä se niin pahasti lattiaan, että varkut olivat revenneet ja polveen oli siten tullut haava. Kun Iivar kysyi, missä koru sitten oli, jos kaikki oli vain kuvitelmaa, niin siihenkin vanhalla miehellä oli vastaus. Hän arvuutteli, että se oli varmasti liukunut jonkun liikkeessä olevan kaapin alle, ja hän kyllä etsisi ja löytäisi sen sieltä. Mies vakuutti, että Iivarin ei tarvinnut enää huolehtia siitä. Iivar oli aivan hämillään kaikesta, eikä oikeastaan enää tiennyt mitä ja mihin uskoa. Kellokin alkoi olemaan jo paljon ja hän tiesi, että hänen vanhempansa huolestuisivat, jos hän olisi Rollon kanssa liian kauan ulkona. Auringon viimeiset säteet alkoivat jo hiljalleen laskea, kun Iivar painoi antiikkiliike sietikan ulko-oven perässään kiinni. He lähtivät hiljalleen kävelemään Rollon kanssa kotia kohti. Iivarin oli edelleen vaikea uskoa, että kaikki tapahtunut oli ollut vain hänen omaa kuvitelmaansa. Niin todelta kaikki tapahtumat metsässä lammen rannalla olivat tuntuneet. Kävellessään katua pitkin, Iivar puristi Rollon talutushihnaa tiukasti kädessään, ettei koira vaan pääsisi karkaamaan enää uudestaan. Samaan aikaan antiikkiliike sietikan takahuoneessa vanha mies avasi pienen antiikkisen kaapin lukon ja otti sen uumenista punaisen nahkakantisen kirjan. Sen päällä leijui hieno pölykerros, jonka mies puhalsi varovasti pois. Pöly leijaili ilmassa ja alkoi leikkisästi muodostaa ilmaan kirjaimia, joista muodostui teksti sietikka, suppalampi. Pöydällä olevan pienen pöytälampun valoon ilmestyi rakeinen, harsomainen kuva metsästä, lammesta ja miehistä käräjäkivien ympärillä. Kuva oli sietikasta, jonne Iivar oli päätynyt koru kädessään. Mies avasi vanhan kuluneen kirjan, otti mustekynän ja kirjoitti kirjaan. Noin 1000 vuotta vanha koru, palautettu omaan aikaansa, ja oikealle omistajalleen Päijät-Hämeeseen, Lahden Koiskalan kylän lähellä sijaitsevaan sietikkaan. Koru valitsi palauttajakseen urhean ja rohkean 9-vuotiaan Iivar-pojan. Seuraava kohde on kivikautisen reikäkirveen palautus Kiuruvedelle Pohjois-Savoon.
Sen kirjoitettuaan vanha mies sulki nahkakantisen kirjan ja laski hymyillen mustekynän puiselle pöydälle. Jään mielenkiinnolla odottamaan, kuka saapuu seuraavaksi liikkeeseeni ja onnistuu palauttamaan reikäkirveen omaan aikaan.